Eli Sao Paulosta tultiin Suomeen siinä maanantaina. Oltiin siinä muutama päivä kotona ja torstai-iltana oli sitten lähtö tänne Shanghaihin. Siihen rytmiin mukautuminen oli sitten tosi vaikeaa, koska brasseissa kello oli niin paljon jäljessä ja nyt täällä Shanghaissa sit niin paljon taas edellä. Että se muutama päivä siinä Suomessa niin ei tuonut oikeastaan yhtään apua, koska adaptoitu siihen Suomen aikatauluun ja sitten tulee taas tänne, niin on ihan sekaisin. Niin noin niinku isot aikaerot teki sen tosi vaikeaksi, tosi väsyneet, kun me tultiin tänne. Moro, Slav. Tulkaa tänne näin, että ollaan okay, let's go, joo. Does it your opponent choose a side? No. Knife on. Knife on every map. Yes. Alright. That. No, that's not cool. We always. That's not cool. Mä jo näen nyt, kun joku menee hyytyyn moras vaan. Ja nouraa tessu. Mikä? Ei. Mun pireen pitää tilaa. Mitä? Mä Crafters man? Cash. One trade. New. Ei, koska pitää mennä servolle kysyä se info. Servolle ei toimi. Toimihan. No niin, kysy se tarkoitus. Mikä kunta liittyy Lahteen vuonna 2016? Nastola. Kyllä. Let's go! Nättiä Joni. Tuli niinku konfidenti. Kyllä niinku palkintona on ruoka. Ja tuli kunta, mä tiedän, mä askan vaan vaas. Venos, mitähän se olisi järkevin? Mut sillä on just, että sit vihjeen jälkeen tippuu pisteitä. Sellainen juttu, että tästä turnauksesta tulee nyt sellainen kisa, minkä me aloitetaan tekemään nyt jokainen eventissä. Se aina rotatee, kuka pitää sitä kisaa. Palkinto on 25 euron itemi. Sille, kuka voittaa, ja sen aina sponsoroi se, joka pitää sitä kisaa. Ymmärtääks kaikki? No ei kyllä ymmärrä. Mä aloitan tän Kiinan kisan. Se tulee olemaan visailu. 10 kysymystä. Missä menee silleen, että jos vastaa sen kysymykseen suoraan oikein, saa 3 pistettä. Sitten tulee 2 pisteen vihje, vastaa siihen oikein, saa 2 pinnaa. 1.51 pinnaa tai 0 pistettä. Sitten se kenellä on niitä pisteet 10 kyssäriä ja kerro, että millä asemme eteenpäin. Ei oo, kyllä mä keksin. Tässä on kuitenkin monta päivää. 10 päivää vielä, nyt kysymys per päivä. Sen pitää vaan keksiä se palkinto. Palkinto pitää julkaista aina ennen kuin kisa alkaa. Seuraavassa eventissä sitten joku toinen aja pitää kisaministeri. Flash comes out. Ariel go ahead for that first duel, but he's not good enough. Chopper, unbelievable to get those two frags, one half blind. Smoke goes down on the bomb, and the next T is behind the same smoke that was thrown to keep the CTs out. X7 playing the position carefully. Low enough on HP, but so are his opponents. Easy two piece for him and protects the bomb plant. Jos me nähdään, että nämä pelaa hitaasti, niin tuhotaan näiden defaultiin, niin kuin Slava sanoi siinä. Että mennään sinne mutkaan tappaan ne, ollaan midiovis lähellä, niin kuin, että jos ne tulee mutkasti, pääsee selkää. Kaikki näitä juttuja. Tarvitsi joku vettä? Ihan vähän rennolla. Älä turhaudu turhaan. Mä turhaudun, jos mä pärjää. Ei sillä ole mitään väliä. Ei ne pärjää suuri. Isossa kuvassa. Mä turhaudun vaan, kun meidän pohjus. Niin, no kyllä se tulee sieltä. Tänään, mutta sitten olet sujut sen kanssa. The scary part here for ENCE is they Spirit have an AWP here on A. Oh, the AWP is just gonna push in a terrible spot. Look at those Molotovs. Insane coverage on those, but Sotvik has moved into Fence. That means, sorry, Goose.
and he goes ahead and gets three, mowed down with the 25 bullet gun, the silenced M4, and can he make it a fourth? He does. Imba CT jäi 3-3. Paljon me otettiin? Niin siellä menet. En tiedä. Kyllä me saatiin 10. Saatiin 8 erää vai? Mitä me saatiin? 7. Right on top cracker. Syytniks on tehnyt vaan vittu 1.5 milliä palkintoraa. Syytkö? Ah niin, no joo, on se matsi tosiaan. Mä olin aluksi silleen, että... Herätit pari kertaa, kun mä kävin. En mä kyllä herännyt silleen, niin kuin, että mä tajusin mitään. Oot se Joni syönyt? En oo syönyt. Pitäisköhän syödä kohta? Joo. Sehän kyllä se on rapua, mikä on tossa. Ai se... Ho. Niin. Se vitun buffetti. Mm. No mitä se on? En mä tiedä. No jos on etukäteen tiedossa, että on iso aikaero siihen maahan, mihin me ollaan menossa, niin yleensä me ollaan vaan vedetty edellisen iltana niin kuin samoin silmin lentokoneeseen ja koetettu siinä sitten nopeasti mukauttaa, kun kuitenkin meillä on oma treeniaikataulu Suomessa, niin sitäkin pitää noudattaa. Niin sitten jos on useilla eri mantereilla tiuhaan tahtia turnauksia, siihen ei ole niin kuin löytynyt lääkettä vielä, että pitää sitten vähän katsoa, että jos tulevaisuudessa tulee sama tilanne, että mitä sitten tehdään. Laava sanoi, että tämä on tämän turnauksen tärkein matsi. Tämä tulee kuulemma määrittää kaiken. Sami muuta! No. Mä oon venonut sulla koko päivä. Niin. Se mappi Ancientissä. Niin. Vetäisin 3 tähdellä se tänään läpi. Joku bugi. En ollut muuta sanoa kuin, että mä oon ihan vittu niinpä. Hei, nyt tän saa muuten hyvin, kun tossa ei oo takana seinä. Jani, kato. Nätti. Nyt sen kato. Tänään pidetään kyllä oikeasti hauska. No pakko. Mä oon ainakin niin vitun jyntässä, että hauskanpito on taattu. Jari Salo, is that how I say Sergei's name? Salo is correct, because he's Mika Salo's son. There's gotta be like, what, 2 Salos in Finland? Yeah, maybe 3 at most. Oh! Sergei doubles it up, RPK gone! Zaiwu and RPK both fall, and now the advantage to ENCE bomb goes down on the site. Niin me ei niinku oikein autettu toisiin. Ja vitu usein tuli semmosia tilanteita, että me mentiin yksin. Tai ei yksin välttämättä, mut silleen, että niinku... Me esim. Tiedettiin, että ne agroo. Niin silti me niinku laidoin venattiin vitusti. Kun nää äijät pelaa just semmoista CS, että sanotaan, että ne tulee nyt infis vaikka vittu pannuhaun. Niinku, että ne tulee valoille hakee pannusta. Niin niillä on kaikki niinku tekemässä pelityksiä siellä. Jolloin niinku laidoin pitää tehdä pelitykset, jos siellä on yksin. Esim. Ottaa vittu rehtii B-miehen kanssa. Kelle tää pitää tarjoa euroa, että me voitetaan mora? Slaava. No? Saat euroa, jos viedään mora. No, seisottais takana, niin mä hoidan sen. No oikeesti Jere, jos sä laitat mobiile per 50 mun tilille, jos mä hoitan mora, niin mä hoitan. Hoitaisit sen. Leikin. And what a turn of events. I was thinking in my head, okay. Now we're seeing the weaknesses. Pack it up, come yeah, on. That's, oh, pff. Really? That second one was so fast as well. Oh dear. Well, ridiculous. They're already in B, Matt. Yeah. Already in B. I was about to, like, I was thinking in my head, like, oh, now we're seeing the weaknesses of yesterday come through at 4-0. This is, yeah, ENCE is, my god. Ja myös se vitu focus sillä lailla, että se ei ole sellaista, että kyllä tuo vähän blörinäks meni. Vähän joka suunnassa, niin kuin siinä mielessä, että jengi turhautui ihan vitusti taas. Ei hirveästi niin kuin antanut verbaalisti sitä turhautumista ulos, mutta elekielenä ihan saatanasti. Älkää niin kuin turhautuko tolleen, että ihan sama, että mitä siellä tapahtui tällaista. Otetaan joukkueen vielä siitä eteenpäin. Se juttu, pelataan tehdä nyt silleen, että ihan sama, jos on mid-round pelitys, on vaikka vittu nyt 45 sekkaa jäljellä ja kukaan ei sano mitään. Ja sanotaan, että Jani nyt sanoo, että mennään vittu hollilta. Ja sitten joko kaikki komittaa siihen näin, tai sitten sanotaan, että cancel ja sanotaan, mitä tehdään. Mutta ei sellaista, että sanotaan jotain ja sitten ei kuulu mitään 7 sekuntia. Alussa olisi vähän chillaa tuon hauskan pitämisen suhteen, niin kuin sen saamisen suhteen. Joo. Vähän
Pari erää jätät saanut, mutta sitten se on hyvä. With the two smokes and two flashes, one flash would be thrown on out as now. Zywu goes aggressive. He'll get one kill off the flash. Make that 2-3 for Zywu as he lights up the scoreboard and B is open. Perikele. Kun me päästiin tänne paikalle, niin siinä oli avauspelissä heti spiritti vastassa. Siinä vaikutti vielä, että kaikilla oli energiaa ja kaikki meni hyvin. Mutta sitten sen jälkeen se vähän niin kuin lyssähti, että tuli hirveä väsymys jokaiselle meidän pelaajalle. Ja sitten siinä Vitality-pelissä, mikä me hävittiin, niin siinä vaikka se eka kartta menikin hyvin, voitettiin se Mirage, niin kyllä sen huomasi siellä, kun pelasi, että kommunikaatio ei ollut läheskään niin hyvä, mitä se yleensä on. Ja muutenkin se tekeminen oli vähän erilaista. Sitten siinä kun päästiin Dustiin, niin itse henkilökohtaisesti pelasin varmaan yhden urani huonoimmista peleistä, mutta silti se niin kuin meidän joukkojen pelaaminen ja kaikki vaan meni koko ajan alaspäin. Sitten vikas kartas me päästiin vasta siihen peliin mukaan ihan lopussa, päättyi vissiin 13-16 ja hävittiin se seriasi sitten. Ja periaatteessa mietittiin vaan ulkon sitä, että nyt on pakko oikeasti niin kuin herätä, pakko saada nyt hyvin unta alle ja mennä seuraavaan päivään voittoon. Mutta ei siinä, Vitality kuitenkin pelasi paremmin kuin me, et propsit niille siitä. Siis Jere on aina 1v5. Ei Jere on 1v5, eikä Jere on sellaisissa 1v4. No on 1v5. Ei se nyt niin usein, no. Nyt mä oon ollut. Ei, mutta se olee kyllä vaan niin kuin eniten Jere on kyllä. Niin, no se on Jere roolista, niin. Mutta ei mun tullut mieleen sitä. Utility being dispersed out now, he's a lot of work. Sergey does all of it, looks for the fourth, and he's got that as well. For the ace, Ariel gives him the assist even, lets him drop out of range, Sergey gets all five. Eli yksi tarvii vielä. Nyt on, jos on sit 1v2, niin joku menee oikeesti puolelle. Mulla pitää päästä tavoitteeseen. Kaksi kutsia tänne. Mä oon joka päivä päässyt tähän mennessä tavoitteisiin. Eli yhden tarvii junat vai? Joo. Otetaan semmonen 1v4 taas. Ei. Mitä? Helppo. Joku sellainen, helppo. Mitä ei voi enää häviä. Sillä tuo 1v2 pommi tykittää ihan vitun kovaa, niin me kuolee vaan. Okay. Voit me saa sen rutsi. There you go, then you're talking, but here it should just be one after the other. ENCE picking up all the frags. Two rounds in a row and they don't get any guns, so ENCE is going to be able to make this potentially 5-2. ENCE are picking up all the frags, you're absolutely right. X7 even getting Kaze down once more. Sitten sen jälkeen päästiinkin pelaa Kiinan toista suosikkijoukkueet vastaan, eli Visi Gamingiin. Voitettiin ne mukavasti 16-6, 2-0 kartoissa. Ja ei siitä pelistä sen enempää, että musta tuntuu, että pelattiin tosi hyvin joukkueen, kommunikaatio oli ihan erilaista, mitä oli viime päivänä, ja oltiin tyytyväisiä lopputulokseen. Ja pitun tuuri. Vito train. Mennään. Joo. Mä cash. Katsotaan niitä pikipik tässä. Niin onko se nyt se vai? Tuo jälkimmäinen missä on. Eikö se niin halunnut? Eikö se niin halunnut? Niin no. No otota sitten. Tota vaan. Niin. Mennään. Miks se mennä syötä? Niin. Joo joo. Take nuke. Betting for play Orphos? Yeah. Good luck. Good luck, good luck. Good luck. No utility going into this round, so this is going to be very difficult. 20 seconds, again the timing a problem. Guardian missed shot with the AWP, but he recovers well, taking down Alu. They know Alexei B is up close as well, but he's dropped the bomb, and 14 seconds left up. It's down to Olof, it's all on him to get that plant in. Guardian is catching Cat rotates by the second, but Sergey dropped in as well. Olof with a fake plant, he's got to stick it now. 4 seconds on the clock, and Sergey's up close. 30 HP on either side, and Olof peeks out wide. He'll find it. FaZe Clan with another round. Seuraavan oli vasta sitten Fase, top 5 jengi maailmassa, meillä on muutenkin kokemusta niitä vastaan pelatessa.
Mut siis meidän CT tulee olemaan vitu hyvä, kaikki tietää se. Mut Teros, pidetään se tempo päällä. Tossa Dustista monta kertaa kävi silleen, että vaikka meillä olisikin niinku idis, niin näillä on semmosia pelaajia, jotka just saattaa ajoittaa hyvään gappiin, yllättää meidät silleen, että defaultis tappaa meidät johonkin. They already passed these smokes. Tiny gap for Alu to peek through, but he's able to dispatch of Nico looking for more, and Guardian offers himself up. Alu, second kill, Rain spotted, and Alu. Well, we're getting AWP highlights today, apparently. A Dread does what he can to answer back, but Alu missed shot the second time around. This outside avenue now is just like a shooting gallery for him, and Alu another. They just keep on peeking into his crosshair. He's been gifted the 4K. Paitsi että hetkinen, että joo, voitettiin yksi biisi. 12 niin saa aika. Minkä takia? Mitäs tehdä? No tech pro. Ei ainakaan pelata. Minkä takia? Jep, minkä nyt sanokaa Ollulle, ettei tuu tänne, sillä menee ihan vitun triggeri. Eikö mä? Was a player over here among first deals with the short man, but it's Alexa B in with his third, looking to get a bit more done. All off on the truck, falls at the hands of Alexa B. He's on for four, looking to try and ace to take Ence to map and series point. A Dread in the 1v2, he gets spotted, and X7's there to finish things off. Four kills for Alexa B in that round. He really is the finish hero that Ence needed. Tosi hyvä fiilis oli sen jälkeen, kello oli 2:30 yöllä. Siinä vaiheessa olisi kyllä vähän ärsyttänyt, jos olisi tullut takkiin. Mutta hyvä, että kävin näin ja nyt tullaan playereissa. Good night. Okay, good night. Later.